No niin, lähdettiin käymään vähän lenkillä, mutta tässä samalla kerron ilouutisen, kun kaikki, tai siis monet on kysyneet, Kurre menee siellä, Kurre! Sitähän me tultiin, Kurre, et mene meidän filttiin. Kurre. Pois sieltä! Kurre pois! Kurret meinaa mennä vähän tonne välikattoon ja se ei ole yhtään kivaa. Siellä se Kurre on. On vähän heilu, mutta et mene Kurre tonne meidän taloon. Niin ja juttu kesken, että monet on kyselleet semmosia kunnon koneita, käytettyjä yrityskoneita ja nythän niitä on tullut. Semmosia tosi tehokkaita kannettavia saa 300 € ja jopa allekin. Ja sitten näitä tehotyöasemia, niitäkin on siellä. Minäpäs laitan tuohon semmosen videon pätkä, missä näkyy ihan tarkemmat tiedotkin lenkin jälkeen. Tämmöisiä järeitä työasemia on nyt tullut ja niitä on vielä jonkun verran jäljellä. Eli siinä on Dellin Precision Tower 3620, Prossuna Intel Xeon E3 1240 ja BIOSikin näyttää olevan ihan tuore viime vuoden loppupuolelta. Ja tässähän on näyttöohjaimena Nvidia Quadro 600 K620, jos se jotain sanoo. Ja muistia on 16 gigaa ihan tuossa vakiona ja SSD-kiintolevy 256 ja lisäähän sinne saa helposti. Tuossa kotelossa on tilaa reilusti. Ja näillä koneilla on käyttöä ollut jo noin 3 vuotta. Valmistettu joskus 2021 paikkeilla ja sitten siitä myyty joskus sen jälkeen. Siinä on varmaan konetta vielä pitkälle ja Windows 11 Pro tietenkin käyttöjärjestelmänä. Juu, tosiaankin koneita on ihan tuliteriä. Nyt on HP-läppäreitä saatavilla. On edullista ja on hyvää. Ja sitten on tosiaan niitä vähän käytettyjä yrityskoneita. Ja läppäreitä saa 300 € kunnollisia yrityskoneita ja siihen sitten pikkusen työtä, jos tarvitaan. Kannattaa soitella.